Tervetuloa Tinken kanavalle uuden Richard Burns rallivideon pariin. Heti tähän videon alkuun menkäähän vierailemaan overpower.gg-sivustolla. Sieltä saatte heinäkuun 2022 loppuun saakka koodilla TINKE1979 5% alennuksen kaikista overpower-tuotteista. Ja sitten menemme katsomaan, miten Tinken käy Lithuanian Automobile Rally E-Championship Atlantis Games E-Lark sarjakauden 2022 osakilpailu numero 2. Ensimmäinen päättyi keskeytykseen. Mennään katsomaan, kuinka käy toisessa osakilpailussa, Pirelli Rallissa. Tätäkin rallisarjaa ajan tuolla Rally 4 Peugeotilla ja etuvetoluokassa täällä ajelee suurin piirtein sellainen 30-40 kuskia riippuen kilpailusta. Tällä kertaa mukana oli 27 kuljettajaa. Thank you.
oikein kaksi pitkä. Ja tippasin kolme eleneen. Seikky. Hyppy pitkä 100. Yli nypyn 40. Oikein 4. Älä pomppu 50. Yli nypyn pitkä 70. Osin 6. Heti hyppy. Yli nypyn 120. Yli nypyn. Heti huomio oikein 3. Älä pomppu 150. Osin 4, pitkä, kevemeen, 160. Huomio 50, osin 1, heti oikein 3, pitkä, tumppu, 100. Osin 3, sisältä, suoraan, heti oikein 6, 100. Osin 4, älä, hyppy, pitkä, 140. Yli nypyn, 200. Tumppu, heti oikein 4, pitkä, älä, 50. Yli nypyn, pitkä, 200. Huomio oikein 4, 60. Oikein 1, 50. Tumppu, oikein laita, heti oikein 2, älä, 50. Pitkä. Vasen 3, heti oikein 4, heti jatkuu. Vasen 3, pitkä, 120. Oikein 4, 80. Varo pomppu, heti oikein 3, kirraa, heti vasen 4, 100. Yli nypyn, hyppy, 50. Silta, tumppu, 100. Yli nypyn, 350. Huomio, osin 4, pitkä, kirraa. Jatkuu, oikein 5, heti tumppu, 140. Osin 3, 70. Oikein 5, kevenee. Pomppu, 180. Vasen 3, heti jatkuu oikein 4, älä. Maali.
suraks, heti hyppy, pomppu, 140, ase 6. Hyppy, 80. Keskeltä yli nypyn, heti oikein 60. Oikein 4, tuppu, heti vasen 4, 30. Oikein 4, 120. Keskeltä yli nypyn, jatkuu oikein 5, heti vasen 5. Jatkuu oikein 4, älä, jatkuu vasen 4, 100. Vasen 4, 100. Vasen 4. Jatkuu oikein 4, 40. Huomio, vasen 6, yli nypyn, 60. Vasen 1, tuppu, 70. Oikein 3, yli nypyn. Jatkuu oikein 3, älä, 50. Oikein 4. Jatkuu vasen 6, heti oikee 6, yli nypyn, älä, heti vasen 6, 70, oikee 4, 50. Jatkuu vasen 2, jatkuu vasen 6, heti oikee 6, yli nypyn. Heti vasen 5, 80. Oikee 5, irraa, pitkä tuppu, älä. Maali,